Rantakari vaikeuksissa ja Jerry D'Amico tulee takaa. D'Amico haastaa, Järvinen häneen kiinni. Järvinen sekä D'Amico kovalla ryminällä maalia päin, ennen kaikkea D'Amico, joka nyt kyllä kipristelee ikävän näköisesti kättään loukanneena. Todella kovalla voimalla yhdysvaltalais hyökkääjä ajaa tässä maaliin kiinni. Jan-Mikael Järvinen tulee, D'Amico yrittää väkisin punnertaa ja sitten vasen käsi tuohon maalin tolppaa päin.